Morjesta. Taas viikon aikana vähän drifting korvette tässä edistynyt. Nyt on saatu sivukaarat tehtyä, ne on tuossa heftattuna paikallaan. Ja tuliko paljon susikappaleita, niin se selvii tällä videolla. Niin lähdetäänpä pyörittämään sitä. Otetaanpa tässä välissä tää kattopaneeli tai mikä halo se nyt onkaan pois edestä, koska toi pääkaari se pitää saada nyt sovitettua oikein kunnolla ja tosiaan kun tuota penkkiä tuossa sovittelin paikalle, niin kyllä se todella ahdasta tulee ainakin, jos aikoo tuota ristikkoa käyttää ja kyllä kai se nyt pakollinen se ristikko on, en tiedä, pitää tutkia vielä tarkemmin sitä driftingin lajisääntöä, mutta kyllä mä nyt sen ristikon siihen haluan joka tapauksessa, niin se olisi hyvä kyllä, että se pääkaari menisi vielä vähän edes niin muutaman sentin tästä taaksepäin. Otetaan tää pois edestä vaan. Siinä on siis nämä ruuvit. Täältä ainakin muutama ruuvi. Mistä se vielä on kiinni, niin tuolla näyttäisi olevan muutama. No niin, YouTube opastaa, että täältä alta itse asiassa nämä pitää tuolla on ruuveja vielä, mitkä pitää poistaa. Mä jotenkin ajattelin, että niitä ei tarvis, mutta ei, kyllä ne on joo. No niin, nyt päästään niinku lähemmäksi näitä kiinteitä rakenteita tässä. Ja voitaisiin sovittaa kaarta. Se olisi paras, kun sen saisi oikeastaan aika lailla tänne vähän tämän alapuolelle tuohon menemään. Silloin se todennäköisesti ei olisi penkin edessä. No kyllä se nyt ehkä aika hyvä kuitenkin on. Penkki mahtuu periaatteessa menemään vielä useamman sentin taaksepäin. Lisäksi jos sitä vähän kallistaa eteenpäin, nyt se on aika tuommoista takakenossa, niin saa niinku lisää vielä jalkatilaa tonne. Niin joo, eli tuo ristikkokin, nämä teipit vielä vähän valehtelee siinä, se tekee pienen kaaren, mikä tavallaan niinku on vaan niinku enemmän konservatiivinen tää homma. Mutta kyllä se nyt tossa oikeastaan sen paikka on. Mä en oikeastaan, ei se oikein ole mahdollistakaan viedä sitä kovin paljon enää enempää tännekään, koska sitä kallistusta tulee liikaa tähän. Niin. Se näyttää aika hyvältä. Vähän me tsiikaillaan täältä vielä. Sitä on paras aina silmällä kattoo. Niin kevyesti tosta saa vielä hioa. Ja se näyttääkin, että täällä on vähän rakoa, niin hiotaan toi sovitus kohdalleen ja mä luulen, että se laitetaan siihen heftiin. Meillä olisi nyt kaari kyllä niin hyvin tuossa kohdallaan. Eli paikka on nyt aika täsmälleen tossa. Niin heftataan se kunnolla noihin jalkoihin nyt kiinni, niin se pysyy siinä sitten. Lähdin nyt vielä vähän muokkailen tätä pääkaaren kiinnityspistettä, eli alun perin mietittiin, että se olisi tossa. Aika moni sen näyttää esimerkiksi näistä FD-kuskeista tekevän sen noin, mutta se johtaa sitten siihen, että se pääkaari on tuossa liikaa ikään kuin kallistettuna taakse, eli sitä ei millään oikein saa siihen 10 asteeseen.
jotta se ei tulisi myöskään niin kuin penkin eteen. Tein vähän siitä tutkimusta ja muun muassa Taylor Ray sieltä niin on nostanut tämän jalan aika paljon ylemmäksi tänne, jolloin saadaan tätä pääkaaren alaosaa niin kuin tuonne taaksepäin ja sitä kautta se kallistuskulma sitten tosta niin kuin paremmaksi. Tosin se kaveri on kyllä sitten ulosmitannut sen hyödyn ja laittanut sen vielä tänne taaksepäin sen pääkaaren, jolloin silläkin on niin kuin ikään kuin enemmän kuin se 10 astetta kallistusta, mutta ehkä ne jo AKK-kisoihin tulossa ajamaan. Ja en ole tutkinut sitä FD-sääntöä, että onko siellä puhuttu mitään tuosta 10 asteesta. Mutta joo, mennään nyt sillä. Se olisi ollut tietenkin ehkä jotenkin hyvä, mukavampi paikka täällä alhaalla, mutta tehdään se nyt ehkä kuitenkin tänne, jotta saadaan ei ainakaan siitä katsastus kiinni sitten, että toi putken kallistus olisi liikaa. Ja onhan siihen totta kai syynsä, minkä takia se on se 10 astetta, että ei se voi niin kovin paljon olla kenollaan, koska sen on tarkoitus olla nimenomaan pääkaari, josta ajetaan ympäri, niin se niin kuin tukee koko hommaa ja näin. Niin joo, no mutta mä lähdin sitä jo vähän tuossa modailemaan, niin kyllä se saadaan tuohon ostettuukin. Ja tää on tosiaan tosi ohut tää pelti tässä, niin ehkä jopa tehdään, näkyy oleva Taylorikin tehnyt, sillä oli jotkut niin kuin vahvistuksia tänne, eli tehty semmoset vielä isot teräslaput siinä tai jotain semmoista niin kuin tämän kaverina. Niin kyllä siitä tukeva piste saadaan. Sehän se pääasia on. No sitten kokeiltuna nyt, että tätä hyllyä tässä vähän nostettu. Vajaa 50 milliä. Ja nyt se on niin lähellä ja itse asiassa tasan tarkkaan sen 10 astetta kallistettuna, eli siinä on siitä todistusaineisto. Ei varmaan jää vaivaamaan toi asia nyt. Ton taaemmaksi sitä nyt ei mun mielestä kannata tosta ehkä nyt viedä. Tuohon mahutaan penkin kanssa vielä alle ja sitten vielä jos niin kun haluaisi joku pidempi kuski tähän, niin sitten tietenkin käyttämällä jotain muuta kuin läppäpenkkiin, niin saa nämä paljon matalammaksi tosta, niin mahtuu vähän tänne kaaren allekin ehkä, niin on tossa vaihtoehtoja. Kyllä, tällä mennään. Joo, hyvältä näyttää. Sattui sopivasti kerrasta heti osumaan kaikki kohdalleen, niin nämä laput mä luulen, että tässä vaiheessa ne kannattaa ottaa irti ja vetää ihan hitsata loppuun asti tuossa pöydällä. Pitää tosi tarkkaan harkita mitä ja missä vaiheessa tässä nyt hitsataan, koska täällä tulee olemaan todella vaikeeta tänne sitten, kun tästä jotain oviputkia tehdään, niin tänne ei mahu. Niin se pitää nyt pystyä tässä jotenkin ratkaisemaan. No sitten aletaan mittaa sitä sivukaarta. Tuosta pitää leikata pala pois ja tehdä jalka sille. Ja täältä ylhäältä jos katsoo, niin se putki tulisi aika luonnollisesti suoraan tuosta. Nyt se näyttää kohta mihin se osuu. Eli se jalka täytyy vähän matkaa tulla täältä niin kuin tästä runkopalkista ulospäin. Se on ihan fine. Ja sitten näin noin suurin piirtein tälle linjalle mä sen laittasin. En tänne allekaan, koska sitten se, sit se taas heikentää niin kuin tätä tilaa. Ja
tekee ahtaammaksi niin kulkea tonne kabiiniin. Eli toi, ja sitten se tässä varmaan vähiten olisi niin näkökentässä. Niin täytyy mitata karkeasti nyt kuinka pitkä pätkä tästä tulee. Ja sitten lähdetään mittaamaan keskikohta ja aletaan siitä niin keskikohdasta työstään ulospäin niitä mutkia. Täällä meidän pitää ottaa vähän ylimääräistä tänne päähän, koska oikeastaan pitääkin mitata, kun tuo lesti on semmonen, että siinä pitää olla tietty minimimatka sen taivutuksen jälkeen, että ylipäänsä sitä voi taivuttaa. Varmaan se on suurin piirtein jotain tätä luokkaa, että vähintään siinä täytyy olla. Mutta ehkä se onkin ihan riittävä. Mä haluaisin kuitenkin niin, että se viimeinen mutka tulee aika myöhään täältä, eikä vasta esimerkiksi tästä puolesta välistä. Eli se menisi ihan kattolinjaa ja täällä lopussa taittaisi vähän alaspäin tuohon. Katsotaanpa se lesti. Joo, eli minimissään, sanoisiko nyt, että minimissään ihan 80, mutta ehkä mielellään 100 milliä tuon taivutuksen jälkeen, niin sit saadaan vielä taivutettua. Jos käy niin, että me lyhennetään se jo siihen paikalle ja tehdään ehkä ne loveukset siihen, niin, ja sitten pitäisikin saada vielä pari astetta lisää, niin se ei välttämättä onnistukaan, jos on liian lyhyt. Siinä olisi nyt putkea kiillotettuna ja tässä on keskikohta merkattuna. Tämä no joo, tää taivutus ei sinänsä, tää on niinku helppo. Mitataan paljonko se kulma on, mutta ehkä haastavin taivutus tulee olemaan tässä tämä, koska se määrää sen kuinka lähelle sitä kattolinjaa se menee. Jos se menee vähän yli, niin silloin se ei tule sopimaan eikä sitä pysty enää oikein korjaamaankaan. Ainoa konsti on viedä vähän putkea niin kuin eteenpäin, eli se pitäisi mahtua täällä liikkumaan sitten tonne päin. Ja toinen juttu mikä siinä on, että pelkkä se kulma ei riitä, niin kun tätä autoa katsoo näin, niin huomaa, että senhän täytyy taittua myös samalla vähän tonne päin. Eli alaspäin ja samalla tuonne päin, ja tämän niin kuin määrittäminen tässä nyt olisi suht tärkeää. Yleensä, mitä mä oon katsonut, niin autoissa niin se on jotain 9 tai 10 astetta tää. Eli se on varmaan about sinne päin hyvä lähtökohta, mutta ehkä se niin kuin kriittisin kuitenkin, että tämän koko onnistumisen kannalta niin on, että mihin kohtaan tämä asemoidaan ja miten hyvin mä onnistun saamaan arvioitua ton kulman tohon. Siihen on eri tapoja, miten sitä arvioidaan ja niitä nyt löytyy netistä. Mutta joo, ja otetaan vaikka toi keskikohta on tossa niin mä otan vähän ekstraa putkeen ja paan sen niin kuin tänne päähän, ettei täällä varmasti lopu kesken tätä viimeistä taivutusta varten. Joo, no tässä vaiheessa mä sahaan nyt tohon jo valmiiksi aukot. Toi näyttäisi 26 suurin piirtein, eli tää eka mutka kai on silloin 64 astetta. Joo, sahataan putki ja otetaan vaikka, otetaan 10 astetta vähemmän, eli 54 taivutetaan ja aletaan siitä työstää. Me joudutaan kuitenkin varmaan vaikka mielessä kävi, että mä teen ensin tämän mutkan, koska se on se kriittisin, mutta ei se asia helpota tässä yhtään kuitenkaan, eli joo. Tehdään sitten tämmönen koetaivutus, eli pikkupätkä putkea, ja tää on niinku siihen mitoitustarkoituksiin, niin jostakin keskeltä vaan vaikka tuosta vähän matkaa taivutetaan.
laitetaan vaikka se 26, mitä me mitattiin, niin me saadaan sitä niin kuin, sitä tällä nyt sitten mittailtuu. Tässä vaiheessa joo, niin pannaan tarkkaan vaan merkkiä, että missä kohtaa se taivutus tuossa meillä alkaa. Oikeastaan voitaisiin laittaa ihan, saisiko siihen ihan tuo tussi tosta kuitenkin lähteen. Kunnolla merkattua. Eli tämmönen, se ei ole niin tarkkaa, että se nyt just on niin kuin oikea se mutka, koska me tällä, kun meillä on tossa toi aloituskohta tälle taivutukselle ja pitää oikein miettiä hetkinen, jos niin kuin näin päin sitten, näin päin, no joo, pitää oikein miettiä tarkkaan, mutta että kun saadaan tää paikka merkattua tänne teippiin, että missä kohtaa me halutaan, että se taivutus alkaa. Ja siitä me tehdään sitten mitoitus taas tohon merkkiin ja lopulta myös tänne merkkiin. Eli tästä, mistä se tulee menemään tonne alas lattiaan, niin tää olisi niinku suunnitelma nyt, miten saadaan mitattua nämä putket. Joo, tää pitää nyt ihan tarkkaan katsoa tosiaan. Eli muuten se lähtisi suoraan näin, mutta siinä tulee sitten tää taivutus, että on se 10, no kymmenkunta astetta kai se on. Sivukaari on siinä niinku, tai tää koepala sovitettuna, eli hienosti näyttäisi nyt, että saadaan aivan tänne kattolinjaan vietyä täältä. Ja lisäksi tälle alueelle ei niinku tuu, eli tää auton kulku pitäisi olla tässä aika vapaa. Eli jos on sen putken laittanut, no, otetaan toi malli. Jos sen putken olisi laittanut tähän, niin se olisi niin kuin ollut aika pahasti tuossa tiellä. Mutta joo, muuten näyttää hyvältä, mutta sitten kun katsoo, miten se tuossa tulisi menemään, niin se on hyvin läheltä menisi tuosta pään päältä. Mä en oikein siitä tykkää, jotenka sitä pystytään sillä tavalla vähän korjaamaan, että otetaankin tätä ulommas. Ja täällähän ei saanut ylimääräisiä mutkia tällä alueella ollakaan, mutta että sen sijaan, että kaari tulee vaikka tähän, niin jos me otetaan vaikka sentin verran tuonne päin, täällä on jaloille ihan tarpeeksi tilaa, tulee se boksi tohon, niin mä luulen, että sillä on jo iso merkitys tuolla kattolinjalla. Joo, tosiaan tällä alueella, tässä alueella ei saanut, muistaakseni näin, siinä ei saanut olla ylimääräisiä mutkia. Täällä ylhäällä kyllä saa sitten olla, mutta joo, en halua mitenkään tehdä tähän mitään ylimääräisiä taitoksia, että lähettäisiin jonnekin ulospäin tai pahimmassa tapauksessa joku on nähnyt, että taittaa tuosta vähän ylöspäinkin ja näin. Mutta sillä me saadaan, mä haluan sen tänne päin, lähemmäksi tätä reunaa, ettei se ole tuossa pään päällä suoraan. Ja oikein muuta vaihtoehtoa mun mielestä siinä joo. On niin kuin ihan sijaintina hyvä tuossa, jos tämä olisi niin kuin tieliikenneauto, niin tämä jonkin verran olisi tässä niin kuin näkökentässä, mutta toisaalta taas tässä driftingissä katsellaan aika paljon tästä sivuikkunasta. Ja sitten se ei niin kuin blokkaa taas tuolla puolella, kun tonne suuntaan katsoo, niin se on ton suoraan ton pilarin kohdilla, niin se ei niin kuin pimennä sitä näkökenttää.
muuten kyllä ihan hyvä. Mutta joo, jos joku miettii, että miksi mä tätä näin hartaasti mietin tätä asiaa, niin kuitenkin tämän sijoittelu ja tämän asemointi niin kun sanelee oikeastaan tosi paljon tästä eespäästä kaikkea. Ja tää on ihan kriittisessä asemassa sitten, että miten hyvin tonne mahtuu tonne autoon. Voi katsoa muun muassa joku, en muista nyt oliko se amerikkalainen kaveri, mutta teki just tällaisia Corvetteen kaaret ja teki todella hienot kaaret, mutta pitkä kaveri kylläkin, mutta totesi, että ei mahdukaan itse sinne autoon enää sen jälkeen oikein kunnolla. Niinkin voi käydä. Kokeillaan vielä vähän parantaa. Sitten se tulee toki vähän niin kuin ottaa ulospäin tästä pilarista, mutta tämähän on tämmönen vähän kaarevaa tää pilari näinkin päin tässä, että eli kun sitä tuolta se tulisi. Voidaan se vähän ottaa. Tosiaan todella vähän, mutta sillä varmaan on paljon merkitystä tuonne. Nyt siinä olisi niin kuin putki siinä, mihin mä sen laittasin. Ja tietenkin siinä on nyt vähän kompromissi, eli toi pää vähän kääntyy niin kuin tonne ulospäin, mikä ei ole ihan varmaan niin kuin paras mahdollinen juttu. Eli jos tän niin kuin katon kautta jää ympäri, niin se isku kohdistuu todennäköisemmin tohon. Ja jos sä oot juuri tehnyt ton suuntaisen taivutuksen siihen kohtaan, niin se ei välttämättä ota niitä voimia vastaan ihan yhtä hyvin. Mutta joo, kaikki on vähän kompromissia totta kai. On muuten uskomattoman vaikea saada tää putki pysymään tässä jotenkin jollain tällaisilla remmeillä niin, että se on just oikeassa kohdassa. Mutta mä haluan tän nyt ihan millilleen saada mitattua, että se varmasti tulee kunnollinen. Semmonenkin sivukaari on mahdollista tehdä kyllä sääntöjen mukaan, että se tulee täältä ylös ja tästä kohtaa taittuukin ja menee tuonne nurkkaan. Teoriassa sellainen saattaisi tähän nyt jotenkin niin kuin paremmin sopia, mutta siinä on taas sitten sellainen ongelma, että sillä varmistaa ainakin, että yksi putki tulee menemään tässä tasan tarkkaan kypärän yli. Niin tällä nyt välttäisi sen, että jää tuohon sille kypärälle tilaa ja ristikkoakaan me ei tehdä, vaan tehdään semmoinen V-mallinen, jolloin tähän kypärän päälle ei tuu putkea. Ja tää vietäisi täältä tosta kohtaa taivutus ja johonkin tähän about mutkan kohdille. Joo. Tehdään tällainen kappale. Nyt me saadaan mitattua tästä, otettua tarkat mitat ja sitä rataa. Sitten se, että kuinka paljon se kallistaa niin kuin ulospäin, niin se onkin tässä sitten todella vaikea saada mitattua. Sitä pitää oikein miettiä tosissaan. No niin, täältä yläperspektiivistä kun tätä katsoo, niin se putki tulisi tuosta. Eli tää on niinku suoraan ylhäältä. Tuolta me vietäis noin. Joo, ei osu kypärää. Aika hyvän näköinen. Näitä mittaustapoja on monia, mutta tässä autossa sitä nyt on vähän vaikea hahmottaa. Ja myös tää niinku tuulilasi kaartaa reippaasti tänne sisäänpäin, niin kuin näkyy tuo pilari. Niin tuommoisessa E46 Pemarissa sitä piti kompensoida 9 astetta. Eli kun se taittuu sisään ja sen jälkeen pitää saada taas suoraksi tää sivukaari, niin se oli 9 oli aika osuva ja siihen tosiaan monta mittaustapaa, mutta tätä mä nyt tässä vähän olen yrittänyt hahmottaa, ja siis kun toihan nyt ei ei niinku suoristeta täysin, vaan sitä halutaan vähän vielä ottaa tonne ulospäin, niin mitäs tää nyt näyttää, toi menee maksimiin 70, eli 20 astetta. 20. Joo. 20.
Ja tehdään sillä 20 se. Ja siinä on meillä mitat. Toi 900 on nyt se, että tältä keskipisteestä tänne alas. Ja mä haluan tonne päähän niin kuin mieluummin käyttää ne loput ylimääräiset. Muuten me voitaisiin keskeltä aloittaa sitä putkea, mutta aloitetaan tuosta 900. Merkataan se niin kuin 900. Se ikään kuin se keskiviiva siihen putkeen ja siitä tehdään eka toi 287. Siinä oli 61 astetta, mennään vaikka joku 50. Ja tänne seuraavaan me tehdään sitten se 20 asteen kompensointi ja siellä on sitten 29. Mennään vähän vähemmän, katsotaan mitä sitten tulee. Pikkukoessa voitus välissä ja näytti, että se 50 ei tule riittää alkuunkaan, niin dokumentoidaan nyt tätä, että mä saatan toistaa se toisellekin puolelle. Nyt on siis 55 ja sitten kävästään vähän kokeilee. Ja vielä 3 lisää, eli nyt ollaan siinä tavoite luvussa 61. Okei, se putki on tossa nyt selvästi vielä pari astetta täytyy tuohon ottaa lisää, eli sikäli siihen tulee niin kuin enemmän tilaa. Mutta tuossa on nuo merkit, niin näyttää siltä, että pari senttiä meidän pitää aloittaa kuitenkin aiempaa toi taivutus tossa, jos halutaan tämän mallin mukaan mennä. Niin ihan hyvä tässä vaiheessa huomata se. Pitää vielä tarkistaa, että uskallattaisiko me mennä vaan tuolla alkuperäisellä suunnitelmalla, missä toi viivakin tuossa on. Joo. Tää kattoo kuin lähelle kattoo se nyt tuossa meni. Muuten tulee susikappale. Paitsi tietenkin joo. No joo, saadaanhan me tietenkin vähän lyhennettyä täältä. Ja samaten kuin tämä viimeinen mutka ei ole vielä tehty, niin sitäkin säädettyä, mutta kuitenkin. No joo, toisaalta toi on kyllä nyt suora, nyt kun se ottaa tuosta vähän, eli siis alhaalta lyhennetään putkea. Nyt se on täsmälleen suora ja kyllä se on todella lähellä tuossa oikeassa kohdassa, eli pidetään tuo alkuperäinen suunnitelma ja mennään tuolla. Lähdetään tuosta tussin kohdalta taivuttaa. Okei, nyt on tietysti se kriittinen vaihe, että joo, mutka on tulossa oikealle puolelle. Tuonne päin, tuossa on meidän merkki. Ja sitten meidän pitää tässä kompensoida nyt se 20 astetta, mikä me... Joo. Mun piti itse asiassa tosi monta kertaa se tarkistaa, että pitikö nyt olla alaspäin vai ylöspäin. Ja kun tehdään kuskin puolen kaarta, niin joo, tietysti viisain olisi, nyt kun rupesi ajattelemaan, niin ehkä me tehdäänkin toi apukuskin puoli ensin, koska siellä me saadaan sitä penkkiä paljon enemmän niin kuin säädeltyä mihin halutaan ja me voidaan ihan pieni korjaus tehdä, jos jotain ei aivan täydellistä on, joku asteen korjaus tehdä siihen, niin tässä tehtäisikin tästä nyt toi apukuskin puoli kuitenkin, niin siinä tapauksessa me pitäisi niin alaspäin kallistaa tätä se 20 astetta. Lattia ei nyt ole varmasti ja tämä laite tässä nyt täsmälleen suora, mutta ei tämä kyllä toisaalta tämä lukuarvokaan nyt niin exact ole, että sillä olisi oikeastaan mitään merkitystä. Se tuossa vaeltaa nyt, kun tämä tärisee jonkun verran. Mutta
Se on siinä. Ei muuta kuin kiristetään tohon ja aletaan vääntämään. Ja paljon me väännetään? Mitä se sanoo? 29. Lähdetäänkö 20 ja katsotaan kuinka käy. Eli vielä otin pari astetta päälle. 23 on nyt. Eli vielä saa mennä tuosta lisää. Toivottavasti saada niinku vaakatasoon. Ja täältä näyttää se siis tietenkin taittuu tuosta niinku ulospäin. Eli suurin piirtein tohon suuntaan. Ja muuten siis tämähän näyttää, me ei nyt tuota kattoa tietenkään voida sovittaa, kun tuo pää ei ole tuossa tolleen oikein. Mutta tähän mennessä näyttäisi, että ihan kaikki menee täydellisesti. Jatketaan justeeraamista mutkaa, että saadaan se niin kuin vaakatasoon, jonka jälkeen voidaan päätä taittaa. Okei, miltä se nyt näyttää? Se on niin lähellä, että aletaan tekemään viimeistä mutkaa tossa. Mä piirsin viivan niin kun, että mitä vastaan, missä on se kohtisuoruusmerkki. Vielä siis on kaikki asteet ja mitat on täsmälleen siinä, mitä mitattiinkin ne alun perin. Eli ei mitään korjausliikkeitä ei ole tarvinnut tehdä. Vedetään toi viimeinen. Olisi toisaalta saanut olla vähän pidempi kyllä toi putki, mutta katsotaan mihin se saadaan toi viimeinen mutka. Joo, dokumentoidaan vielä. Toi meni siis 10 astetta. Katsotaan miltä se näyttää paikallaan. Sitten 15 ja 20. Katsotaan alkaako nyt sopimaan. Nyt ollaan jo todella lähellä. Eli kallistin tämän pääkaaren tosta pois edestä vaan. Vielä se täytyy mennä tuolta alaspäin, mutta tässä vaiheessa meidän täytyy katsoa, että mistä kohtaa sitä tarkistetaan, sopiiko katto nyt paikalleen. Nyt se pitäisi jo näkyä tuosta. Jos ei sovi, niin tässä on vielä semmoinen keino, että vähän lisää tänne kulmaa, jolloin toi vähän tipahtaa, samalla toi osuu kohdalleen. Mutta joo, eihän se ole kuin kokeillaan. Right. Ihan pieni rako tuolla, samoin täällä. Ihan näyttää siltä, että tästä on tulossa aivan täydellinen. Päästään aivan tänne katon rajaan tällä putkella. Ja tää etupäähän nousee sen niin kuin tiivisteen verran, eli sinne vähän tulee vielä vähän tilaa tähänkin, niin se niin kuin varmistuu. Toi pitäisi olla aika lailla tuossa kohdallaan. Niin joo, ei se ole kuin tohon vielä vaikka 5 astetta mutkaa lisää ja sen jälkeen pitää alkaa miettiä sitä no mikä se nyt on, viisteytyskö sitä sanotaan vai mikä se notchi-homma on, mutta ja täältä kaikki näyttäisi kyllä ihan täydelliseltä. Se olisi 23 astetta ja 25,5. Se on nyt niin lähellä tuolla ihan oikeaa, että ei toivoteta enempää tässä vaiheessa. Se voi olla, että me halutaan vielä täältä ottaa pari astetta riippuen sitten, kun saadaan tuo oikea paikka tuolla jalalle. Mutta tämä on kyllä siis melkoinen erävoitto tässä kohtaa, että ihan ensimmäisellä yrittämällä tuli aivan täydelliset. Ja nyt kun se tuli dokumentoitua, niin samalla kaavalla niin väännetään toi toinenkin puoli vaan. Ja siitä samalla kaavalla myös kuskin puolelle kaari. Saa alkaa niitä sovittamaan nyt sitten. Mä luulen, että seuraavaksi voitaisiin kokeilla ne jalat tehdä tähän. Ja hetkinen, pitääköhän ensin miettiä sitä, kuinka pitkälle se tänne tulee. Olisiko se jalka vaikka tommonen 90.
Niin, pitää katsoa, pitikö se pinta-ala olla. 90 ainakin riittäisi. Jotenkin tähän tyyliin. Tän siis sääntö sanoo, että tämän lapun täytyy tämän kosketuspinnan korin olla 124 senttimetriä. Mutta että pitääkö sen olla, täytyy myöntää nyt, että nyt on vähän aukko, että pitääkö sen olla niin kuin näin. Vai entä jos mä teen tämmöisen boksin ja tämä on siis yli 124 senttimetriä, niin, ja sitten että jos mä nämä kyljetkin tietysti hitsaan kiinni, niin onko se silloin ok vai ei? Jos siitä tulisi sanomista, niin tähänhän voisi lisäksi sitten tehdä kyljet tälle vielä, jotka vedetään tuohon runkoon, mutta näin mä oon nähnyt niitä tehtävän ainakin, että tällaisia bokseja niin kuin on autoissa, niin mennään tällä, tehdään tämmösiä molemmin puolin tämmöiset laput ja sitä rataa. Ne olis nyt tämmösiä ja syy miksi mä pitsasin sen tosta nyt tilapäisesti kiinni, niin kun mä en ihan tätä paikkaa tässä vielä tiedä ja tänne kun laittaa sen hitsimuttarin sitten alle, niin tohon täytyy tähän johonkin niin kuin porata sellainen reikä, jotta se sinne mahtuu. Jossain tossa se tulisi olemaan, niin eli nääkin nyt pysyy vaan niin kuin tässä kohdallaan ja saadaan se kaari sovitettua ja tää paikka muutenkin kohdalleen, niin avataan ne tosta sitten. Mut siinä se nyt varmaan olisi jotenkin näin. Voi olla, että pikkasen lisää kulmaa, että se tulee vähän vielä tonne ulospäin, mutta ja sitten tietysti tehdään tuo nurkkalappu. Tehdään toi umpeen sitten, kun se on tuossa lopullisella paikallaan. Tällainen uusi työkalu tuli hankittua nyt noitten putkien notsien tekemiseen. Katsotaas miten se tosta ainakin painaa. Painaa todella paljon. Tää kai vedetään vaan ruuvipenkkiin ja täällä jotain muuta. Joku kahva siihen. Ja sitten 46 millinen pora. Jostakin mä kuulin, että milliä isommalla poralla kuin sen putken tosta sahaa, niin se niinku sopisi sitten kaikista parhaiten. Toi tulisi tohon. Katsotaas. Muuten aika niin kuin pätevä oloinen laite, mutta ja tukeva kaikkinensa. Mutta tää niin kuin enää leuat ei aivan niin kuin osu kohdalle, eli miten näkyykö tosta, eli täällä yläpuolella se leuka ei koske tuohon putkeen, mutta tuolta se, mihin mä vedin ton nuolen, niin siitä se ottaa jo kiinni, eli se on nyt tätä vasten se putki. Ja muuten se tuossa olisi noin suorassa, mutta sitten teoriassa, että se pääsee niinku, se tekee sitten tänne, että se pääsee tuossa liikkumaan. Ja sehän ihan varmasti tässä poratessa sitten lähtee. Mutta me tehdään sillä tavalla, että tuon nuolen kohdalta niin kokeillaan vaan käsi hioa se tosta tasaan ja säädetään se kuntoon. No niin, pikku säädöt tosiaan, niin nyt on kyllä tukeva. Ei putki liiku tosta mihinkään. Eli kun se ottaa tasaisesti joka puolelta ja keskittää sen tohon. Kokeillaanpa tehdä joku semmonen koeporaus vaikka jossain tollasessa kulmassa ja katsotaan miltä se näyttää.
jonkun verran se tossa vippaa. Mistähän se johtuu? Auttaisiko? No ei, kyllä tääkin nyt tuli laitettua niin kuin se varmaan pitää siinä olla. No niin, tässä meillä olisi pätkä sitten 4/5 putkeen, niin kyllähän siitä aika täydellinen tuli. Näyttää siltä, ettei se olisi vaivan hyvin voinut olla se 4/5 terä, vaikka sitä jossain mainittiinkin, että milliä isommalla kannattaa tehdä, niin tulee se tosta vähän hyvin pienet raot. Ihan hyvältä näyttää kyllä. Joo, tää on kyllä vähän outo, että miksi se mistä kohtaa tää niinku, no en mä jaksa sitä alkaa kellottelemaan mistään, mutta se tuntuu, että tää koko akseli saattaa tässä olla ihan jotain heittoa. Tai sitten toi päädyssä toi pora, kun se tulee niinku kierteillä, niin se ei aivan asetu suoraan. Kaikki voi olla mahdollista. Riittävän tarkka. Ja sitten vaan suoraan sivukaarta tosta vetämään. Ja tää on tietenkin, kun tän kun sössii, niin tässä on niin paljon työtä takana tässä putkessa jo, että täytyy katsoa tarkkaan ja toivoa parasta. Ei se aivan huono ole. Nigillä vetäisi jo ihan hienosti. Jos olisi tossa pientä justeerausta, täällähän on liikaa rakoa, eli täytyy tässä vaiheessa tuo jalka tehdä tuolle kuntoon, jolloin se vähän niin näin varmaan vähän nousee ylöspäin. Ja silloin me vähän lisätään tota taivutusta tai tätä taivutusta ja saadaan se tuohon osumaan kohdalleen. Ja todennäköisesti vähän lyhennetäänkin vielä sitä, mutta ei paha. Tällä puolella alkaisi tämä sivukaari olemaan nyt sitä vailla, että täpätään se tuohon kiinni. Sitä noin 50 kertaa tuossa varmaan sovittelin ja aina asteen verran sinne tänne. Ehkä vähän kulmaa lisää ja loppuviimein päädyin sitten hiomaan vielä oikeastaan rälläkällä tämän notchin, koska tätä ei saa tuohon niin porapenkkiin, kun tää on liian lähellä tää mutka siinä, niin se oikein siinä onnistu. Mutta sehän on tuttu hommaa. Se menee tämmöisellä vähän millään kuluneellakin lamelilaikalla niin aika hyvin, vaikka onkin aika rasittavaa hommaa. Joo, kyllä se siinä nyt on niin kuin, ei totta kai tietenkään nyt mikään ei ole ikinä ihan täydellinen, että aina jotakin siinä ehkä vähän niin kuin tekisi toisin, mutta tiettyjä juttuja kuitenkin tosi pientä vaan, että eli nyt meillä olisi niin kuin toi tossa niin kuin me halutaan. Ja vaikka tässä onkin tällainen ulospäin menevä kaarre, niin meillä tulee tästä menemään tuki suoraan tuonne keskelle. Eli tehdään se V, niin sikäli tää on niinku, luulisin näin, että tää on ihan ok. Joo, mutta vedetään se nyt tohon ja tuo jalkakin tuolta tilapäisesti ainakin kiinni. Se pitää niinku jättää vielä irrotettavaksi tosta. Sivukaaret on siinä paikallaan. Hyvältä näyttäisi kyllä.
varmaan seuraava juttu meillä on sitten laittaa noi oviputket, koska niissä tulee oikeastaan varmaan se vaikein hitsausvaihe, kun putki lähtee tuolta niin tonne kulmaan ei pääse hitsaamaan, niin semmoista konstia ensimmäisenä tietenkin kokeillaan, että avataan tuosta ruuvit sitten, kun on vähän matkaa hitsattu ja vedetään noilla liinoilla pääkartta sisäänpäin, jolloin mahdollisesti saataisiin vaikka ton verran tilaa sinne ja sitten päästä hitsaamaan. Jos se ei onnistu, niin meillä on vielä se vaihtoehto, eli tää olisi niinku hitsattu niin pitkälle kuin se saadaan ja ei laiteta vielä sitä niinku täältä edestä kiinni ja voidaan ottaa tää sivukaari vielä pois paikaltaan ja sen jälkeen liikuttaa tätä niinku koko pääkaari juttua vähän sitten vaikka eteenpäin. Joku tällainen ratkaisu, tästä täytyy pitää avoimen nämä vaihtoehdot auki, tonne ei muuten ei ole mitään mahdollisuutta tonne mennä enää. Mutta joo, se varmaan vaatii nyt sen sitten, että ainakin toinen ovi täytyy laittaa paikalle. Joo, no kokeillaan eka laittaa nyt se halopaneeli tähän ja tuo katto vielä, että varmistetaan nyt, että nämä ei nyt osu nämä sivukaarat siihen kattoon. Kyllä joo, no se ei ton tiukempi sovite voi ollakaan, että nyt on siis ihan vähän se tosta nousee. Samaten tää vähän tulee sitten ylemmäksi, niin se käytännössä tarkoittaa, että muutama milli jää tosta tästä sivukaaresta, eli aivan todella tiukka sovitus. Tuolla vähän enemmän tilaa jostain syystä, mutta näähän on aina vähän yksilöitä, kun näitä tekee näitä putkia. Joo, eikä siinä sitten vaan. No niin, tässä kohtaa varmaan on hyvä lopetella. Saatiin tehtyä nuo sivukaaret, joka on mun mielestä yksi ehkä vaikeimmista jutuista tässä turvakaarijutuissa. Siinä on niin monta mutkaa ja monta muuttujaa ja pieleen meneviä asioita. Ne on nyt siinä pisteessä, niin seuraavalla videolla jatketaan todennäköisesti turvakaarien kanssa taas, ellei jotain muuta tässä pomppaa esiin, niin kiitos ja palataan.